Hei! Tällä videolla näytän, kuinka saat tehtyä kolmen silmukan kierrepalmikon ilman apupuikkoa. Luo aluksi kuudelle jaollinen määrä silmukoita. Neulo sitten kaksi kierrosta seuraavalla tavalla. Neulo kolme oikein. Yksi. Kaksi. Ja kolme. Neulo sen jälkeen yksi nurin. Ja sen jälkeen yksi oikein kiertäen. Sitten taas yksi nurin. Aloita sen jälkeen mallikerta alusta. Kolme oikein. Yksi nurin. Yksi kiertäen oikein. Ja yksi nurin. Toista taas mallikerta alusta. Kolme oikein. Yksi nurin. Ja yksi oikein kiertäen. Yksi nurin. Jatka neulomista näin kahden kierroksen ajan. Tältä neuleen tulisi näyttää kahden kierroksen jälkeen. Neulo seuraavaksi näin. Neulo vasemman puikon kolmas silmukka takakautta oikein. Sen jälkeen neulo toinen silmukka takakautta oikein. Tämän jälkeen neulo ensimmäinen silmukka oikein ja pudota kaikki kolme silmukkaa vasemmalta puikolta. Tällä tavoin neulojen ensimmäinen silmukka vaihtuu kolmanneksi ja kolmas ensimmäiseksi toisen silmukan pysyessä keskimmäisenä. Jatka sitten neulomista. Neulo yksi nurin ja yksi silmukka oikein kiertäen. Neulo yksi nurin ja aloita sitten mallikerta alusta. Neulo kolmas silmukka takakautta. Neulo sen jälkeen toinen silmukka takakautta. Ja neulo vielä ensimmäinen silmukka oikein, ennen kuin pudotat kaikki kolme silmukkaa pois vasemmalta puikolta. Neulo sitten yksi nurin, yksi oikein kiertäen ja yksi nurin. Aloita sen jälkeen mallikerta alusta. Neulo kolmas silmukka takakautta. Sen jälkeen toinen silmukka. Ja neulo vielä ensimmäinen silmukka oikein. Pudota kaikki kolme silmukkaa pois vasemmalta puikolta. Neulo sitten yksi nurin. Yksi oikein kiertäen. Ja yksi nurin. Toista tätä mallikertaa kierroksen loppuun asti.
Tältä neuleen tulisi näyttää ristiin neulomisen jälkeen. Neula sitten yhteensä 3 kierrosta, 3 oikein, 1 nurin, 1 oikein kiertäen, 1 nurin mallikertaa. Kun olet neulonut nämä 3 kierrosta, neulan tulisi näyttää tältä. Seuraavaksi neulotaan taas kierros, jolla leveämmät palmikot neulotaan ristiin. Eli neula seuraavaksi vasemman puikon 3. silmukka takakautta oikein. Sen jälkeen 2. silmukka takakautta oikein. Ja 1. silmukka oikein. Pudota sen jälkeen kaikki 3 silmukkaa pois vasemmalta puikolta. Neulon nurin, oikein kiertäen ja nurin. Aloita sitten alusta. Neulo 3. silmukka takakautta oikein, sitten 2. silmukka ja vielä 1. silmukka tavallisesti. Neulo sitten 1 nurin, 1 kiertäen oikein. Ja 1 nurin. Toista tätä mallikertaa kierroksen loppuun asti. Tältä työ näyttää toisen ristiin neulonnan jälkeen. Neulot tämän jälkeen taas yhteensä 3 kierrosta, 3 oikein, 1 nurin, 1 oikein kiertäen, 1 nurin mallikertaa. Kolmen kierroksen jälkeen neulot taas leveät palmikot ristiin. Toista näitä 2 vaihetta, kunnes neula on haluamasi mittainen. Tämän näköistä valmista neulepinnasta tulee. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti pidit.